täällä Virroilla Rajaniemen lomakeskuksessa tänään ja tosi nätin näköinen paikka, mutta mennään katsomaan tarkemmin, mitä kaikkea siellä oikein voi tehdä ja lähdetään tutustumaan paikkoihin. Rajaniemen lomakeskushan on toiminut kohta 36 vuotta ja meillä käy lomalaisia, kurssilaisia ja kilpailuihin osallistuvia. Pääosa kävijöistä on Eläkkeensaajien keskusliiton jäseniä. Mutta toki meillä käy myös ihan virtolaisia ja lähiympäristöstä väkeä. Et meillähän voidaan järjestää perhejuhlia, yritysten ja yhdistysten tilaisuuksia ja kyllä meillä voi ihan poiketa kahvilla ja ruokailemassa kuka tahansa. Meillä voi hiihtää, lumikenkäillä, käydä pilkillä, pelata alppikurlingia, mennä potkukelkalla jäälle potkuttelemaan. Löytyypä muutama pulkka ja liukurikin tuolta varastosta. Sisällä pelataan pokkia, tanssitaan, lauletaan, jumpataan, humpataan. Voi mitä kaikkea meillä voikaan viikon aikana tehdä. Meillä saa myös hoitoja. Meillä käy talossa hieroja, jalkojenhoitaja, parturikampaaja. Tällä viikolla aloitti ihan uutena luontaishoitaja, eli reikiä ja intialaisten päänahan hierontaa. Ja pääosa vieraista käy Suomesta, mutta jonkun verran käy myös ulkomaalaisia vieraita. Mikä on kauimmainen paikka, mistä tänne on tullut ihmisiä? Thaimaasta tulee nyt ainakin ihan ensimmäisenä mieleen. Sieltä on ollut muutamia. Ja nyt tänä vuonna oli saksalaisia lomalaisia. Mikä kiinnostaa näitä kansainvälisiä vieraita sitten eniten tässä paikassa? Aivan varmasti luonto ja hiljaisuus. Että järven äärellä oleminen ja yleensä luonto. Ja mitä olen huomannut ulkomaalaisista vieraista, niin heitä myös kiinnostaa ihan minkälaista on virtolaisten arkielämä. Paikkakuntalaisille me tarjoamme paikkaa viettää juhlia, perhejuhlia, samoin yrityksille, yhdistyksille, saunailtoja, tämmöisiä virkistyspäiviä. Meillä käy aika paljon ihan paikallisia ruokailemassa ja jonkun verran sitten majoitetaan ihan vieraita meille, varsin kesäaikaan kun tulee enemmän väkeä sitten sinne kotiin, niin tarjotaan heille majoituspaikkaa. Vaikuttaako tämä tämänhetkinen taloustilanne jotenkin tähän teidän toimintaan? Kyllä se on sanottava ja myönnettävä, että vaikuttaa. Meillähän on liitolla 2 lomapaikkaa. Meillä on toinen Keiteleellä ja toinen täällä Rajaniemellä. Ja kyllä se on pitkälti taloustilanteen sanelemana muun muassa, niin ollaan nyt lopettamassa sitä toista Keiteleellä olevaa paikkaa. Mutta Rajaniemi on vetänyt todella hyvin tähän mennessä, että siltä osin ei näytä Rajaniemen tulevaisuus millään lailla uhattuna, mutta kyllä se täytyy sanoa, että se näkyy, että asiakkailla ja meidän jäsenillä ja niin kuin Suomen kansalaisilla ylipäätäänkin on vähemmän rahaa käytettävänä. Rajaniemi on kodikas paikka, että on kumminkin aika pieni, meillä on 65 majoituspaikkaa. Et me ollaan saatu pidettyä tämä kodikkaana ja pidetään toisistamme huolta. Mä oon itse 5 vuotta ollut liiton toiminnanjohtajana ja näitä meidän paikkoja samalla ollut, niin kuin, sanotaanko nyt se vastuunkantaja, niin täällä Rajaniemessä niin on henkilökunnan osaaminen, niin se on aivan selvästi niin sellainen valttikortti. Isoin talvitapahtuma meillä on Eläkkeensaajien keskusliiton pilkkikilpailut. Et se on muutaman vuoden välein aina täällä meillä Rajaniemessä ja viimeksi siinä oli vähän reilu 500 osallistujaa. Näkyykö joulu ja uusi vuosi teidän vierailijoissa, että lisääntyykö väki silloin? Kyllä ne on meidän huippukausia. Kumpikin joulu tulee elokuussa myyntiin ja se on ihan muutamassa päivässä. Joulupaketti myydään loppuun, samoin uusi vuosi. Mutta järjestetään myös sitten tämmöisiä isovanhemmat lapset teemaviikkoja sitten näille hiihtolomaviikoille. Tulevaisuus tuo toivottavasti tullessaan paljon uusia asiakkaita ja että entiset asiakkaat pysyvät meillä ja että toiminta jatkuisi vähintäänkin yhtä vireänä kuin mitä se on ollut tähän asti. Lapsiperheille me tarjotaan rauhalliset puitteet lomanviettoon. Meillä touhutaan yhdessä, ollaan yhdessä. Meillä on roppakaupalla mummoja ja vaareja,
jotka sitten näiden lasten kanssa tykkäävät jutustella. Meillä on kesäaikaan ihana matala uimaranta, pääsee uimaan ja tästä on helppo retkeillä, tämmöisiä päivän retkiä lähiympäristöön. Kyllä meillä on lapset viihtynyt, kun ne on tänne meille tullut. Joskus on lainattu sitten tuolta nuorisokeskuksesta lomaohjaajaa tai vapaa-ajan ohjaajaa, jotka on sitten ihan vetänyt lapsille omaa ohjelmaa.